Maija Nybeck, 38, Espoo. Olen toiminut yritysmaailmassa aika paljon urallani, eli olen hallinnon ja talouden ja tämmöisten kanssa ollut tekemisissä, mutta järjestötyötä tehnyt ja siellä apuraha-asiat on tuttuja ja tavallaan siihen, niin jos taiteilijan uraa miettii, niin tämmöisen puoleen mulla on hyvä tausta. Mä haluan ensinnäkin paneutua nimenomaan siihen, mikä tuntuu, että on se oma juttu ja erityisesti kaikki semmoinen kommunikaatio ikään kuin taiteen avulla ja yhdistäminen ja piilotettujen ja vaiettujen ja outojen asioiden esille tuominen jollain tavalla taiteen keinon. Yleensä mun teosten pohjalla on semmoinen iso prosessi, eli mä tutkin jotain aihetta tai teemaa, joka on vähän niin kuin valtaa sen mun elämän, eli sitten luen tosi paljon siihen liittyviä kirjoja ja poimin vähän niin kuin joka asiasta jotain siihen liittyvää. Ja sitten siihen alkaa yleensä muodostua vähän semmoisia alkuja ja teoksia. Mulla tulee usein ihan semmoisia materiaalikokeiluja mieleen, joista mä lähden liikkeelle, mutta ne aina ohjautuu sitten ne teokset kuitenkin sen teeman pariin, mitä mä oon muutenkin työstänyt. Ja tämä, mistä mä nyt kerron kohta sitten vähän erilaisella tavalla, semmoinen, miten mennään läpi menneisyys ja ne tunteet, joita ei ehkä halunnut kohdata ja käsitellään se ja jätetään taakse ja annetaan siitä kasvaa se vähän niin kuin aito itse ja uusi elämä ja näin poispäin. Ja tästä kertoo myös tämä taulu aika konkreettisesti. Katse siirtyy sinne valoon ja uuteen ja sieltä löytyy sitten se elämä. Valitsemani taulu kertoo kuolemasta ja uudelleen syntymästä. Valkoinen tausta on tehty kessolla. Siihen on sekoitettu väriä, kammattu, maskattu. Sitten se puhui. Minä en kelpaa vain tällaisena. Sille täytyy laittaa mustaa, koska musta siinä oli ollut elämässä, joka loppuu. Ja punaista. Mikä vihan roiske, mikä vihan... Se on jo mennyttä. Valo kasvaa. Se valuu itään. Kun seuraat sitä, tajuat, että valkoinen tausta on täynnä muotoja, pyörteitä, värejä. Se on uusi alku.